Eli miten koko operaatio alkoi? Se alkoi siis, meidän yhteistyöhän alkoi jo 20 vuotta sitten TV2 ohjelmasarjassa Laulava Sydän, mihin Ville oli kutsuttu erikoisvieraaksi esittämään bandingin kappaleita. Tämä muistoissani löydettyäni sitten nämä Raulin vanhat demokasetit, otin yhteyttä Villeen ja siitä alkoi sitten tämä meidän seuraava yhteistyövaihe. Ja tässä ollaan. Siis mä aloitin sen ekaksi sillä tavalla, että kun ne kasetit löytyi, siitä jo useampi vuosi. Mä 3 vuotta tuijottelin niitä kirjoituspöydän kulmalla ja koko ajan alitajuisesti tavallaan työstin sitä materiaalia. Ja siinä vaiheessa, kun sitä alettiin tekemään, niin mulla oli tavallaan jo sovitukset päässä. Ja Ville oli hypännyt siinä vaiheessa kans jo kelkkaan mukaan ja Ville teki sitten laulusovituksosuutensa. Itse toteuttaminen oli mun mielestä sujuu suht kohta nopeasti, ainakin se sujuu helposti, että mitä yleensä näihin levityksiin liittyviin vaikeuksiin ei kävely vastaan eikä sudenkuoppia. Kaikki sujuu, kun olisi jonkinlainen johdatus mukana todella mukavasti. Aamen. Tässä sukat pyörii jalassa ja kun treenailen kotona kaikkia viimeisiä pieniä detaljeja näistä Raulin kappaleista. Se on juttu, mitä mä en ole laulanut aikaisemmin. Niin, tämä on paineet on kovat, mutta on ollut kauhean homma, että sun pitää opetella sanat ja noin, että tässä kohtaa pääsen kyllä vähemmällä kuin sinä. Sulla on kokemus noista kappaleista enempi, mutta ei mitään siis treenaamista tai fiilistelyä. Mikäs näitä on lauleskelussa, kun nämä on kaikki kappaleita, että tuntuu kuin äiti silittäisi poskea tai melkein kuin olisi vaipat jalassa. Nämä on jotenkin iso osa omaa lapsuutta ja nuoruutta ja elämää yleensä, niin se on jotenkin, tämä tuntuu mukavalta. Kiva näin. Tämä on paljon kivempaa kuin olla Himin keulakuvana pitkin maita ja mantuja ja rääkee englanninkielistä paskaa. Pitää vähän kuin draaman kaari, kato.